harjoituksessa, koska eikä sinä hurjasti tarvitakaan, kun rinta rinnan painetaan tasaväkisillä autoilla, niin pieni lisäpotku kyllä auttaa ohituksessa. Tässä tulee Malesian ja Uuden-Seelannin. Pääsee takaisin radalle tässä Uuden-Seelannin kuljettaja. Tosin menee sitten toiselle puolelle. Ja vielä kerran uudestaan. Tuosta noin takakulmaan osuu Malesian Young tuota Uuden-Seelannin kuljettajaa. Kumpikin menettää pelin kyllä aivan selvästi tuossa, mutta pääsee jatkamaan matkaa.